Moi! Melkein missasin deadline, mutta onneksi tajusin, että mäkin oon edelleen ja pysyvästi melko pitkälti ulkomailla. Lontoo ei ehkä ole ihan yhtä eksoottinen kuin joku mukava Aasian hiekkaranta, mutta hei, beachi tääkin toimii mulle ainakin toistaiseksi ennen kuin mä pääsen taas seuraavaan reissuun, joka toivottavasti tapahtuu todella pian. Toisaalta, no seuraavaan Kanada, mikä sekään ei ehkä niin trooppinen, mutta eksotiikkaa siitäkin löytyy. Mä haluaisin ihan hirveästi päästä tähän ulkomaan kirjeenvaihtajahommaan sen takia, että A, mä oon jatkuvasti ulkomailla ja B, että mä voisin oikeasti sanoa, että mulla on niinku kokemusta asioista, miten niitä ei kannata tehdä ja sitä kautta ehkä voisit kertoa muille, miten ne kannattaa tehdä. Esimerkiksi, no, mä en aina reissaa hirveän turvallisesti. Niin kuin näette, mutta sitäkin kautta oppii. Esimerkiksi yksi asia, minkä mä oon oppinut, mä oon renkaan vaihdon keskellä pimeintä aamuyötä jossain päin Etelä-Afrikkaa, kun on pakko, niin sitä tekee asioita. Viime vuonna mä asuin Argentiinassa ja jälkikäteen ajateltuna olisi ollut ehkä fiksua etukäteen selvittää muutamia asioita. Esimerkiksi vaikkapa se, että jos matkustaa yöbussilla, niin verhot pitää laittaa kiinni. Tuin tossa, kunnes yhtäkkiä kuuluu hirveä pam, se koko lasi tulee mun päälle. Olisin säästynyt muutamalta naarmulta naamassa. Ai lentokone. Voi kun mä olisin siellä. Onneksi mäkin olen oppinut joistain reissuista ja mun viimeisin reissu oli päivän tasaajan Guinea. Ja sitä ennen mä se tein vähän pikkusen edes taustatyötä sen verran, että mä tajusin, että kyseessä on aika erittäin sensuroitu diktatuuri, jossa kameroita ei kannata erityisen hyvällä. Joten jätin isommat kamerat. No ei mulla hirveä isoa kameraa olekaan, kun mä en mikään ammattilainen ole, mutta kuitenkin otin vähän pienemmän kameran mukaan ja olin tarkkana sen suhteen, että en kuvannut silloin, kun poliisi tai armeija oli vieressä, vaan kuvasin vähän enemmän salaa. Videosta tuli ehkä vähän tylsempi. Mutta ainakin mun reissu oli vähän eri tavalla jännä. Okei, nousuvesi lähestyy, mikä tarkoittaa sitä, että mun biitsi on katoamassa. Mut mun piti vaan päästä sanomaan, että oikeesti mä olisin ihan sikafiiliksissä tästä jutusta. Toivottavasti sitä mieltä, että mä pystyisin tarjoamaan myös mielenkiintoista tarinaa, oppei, vinkkejä, mitä tahansa. Voitte käydä katsoa lisää mun blogin kautta, osoite näkyy tässä ja tossa lopussa. Ja joo, ei multa muuta kuin sitä vaan, että Lontoo kiittää ja kuittaa. Nähdään, moi!